Nyt tultiin tänne Siuntion keskustaan. Tässä on toi liikekeskus ja S-Market. Katsotaan vähän täällä maisemia ja tehdään vähän kuvataan vähän tämmöistä kameraa joa tällä gimbalilla. Mennään tässä tätä S-Marketin reunaa. Tuossa jos katsotaan vähän vasemmalle, niin siellä on noita, siinä on sitten toi liikekeskustan alue. Tuolla on vähän apteekkia ja postia ja sen sellaista. Tuossa on joku lounasravintola. Täällä on sitten tässä S-Marketin kulman takana on toi ABC:n kylmäasema. Siinä mä usein kävin aina tankkaamassa, kun tulin töistä. Silloin kun olin vielä Ericssonilla töissä. Tossa oli aina hyvä tankata, ei ollut kovin paljon jonoa. Toiseen suuntaan. Capone. Jonkunlainen ravintola. Apteekki. Ja lapset leikkii siellä lumikasassa. Kampaamo. Siinä on se hevoskauppa sinne. Mitähän sielläkin? Horse Shop Finland. Siuntion pizza. Posti. Hyvä näkö. Tätähän mä just tarvitsinkin. Hyvä. Siellä on toi Siuntion kunnantalo. Katsotaan tää Fun Junkers. Tää on täällä Siuntiossa tämmönen paikallinen seurojen talo. Tällä on jotain tekemistä Aleksis Kiven kanssa tai joku suomalaisten kuuluisien kanssa. Että tää on niin kuin jonkun mallin mukaan entisöity rakennettu tai oikeastaan rakennettu uudestaan tässä joku aika sitten. Täällä järjestetään sitten kaiken maailman juhlia ja tilaisuuksia. Tää on tämmönen Siuntion kunnan perinnetalo. No niin, sitten kotiin päin takaisin taas.